olikohan se 3.4.2013. Täällä on tosiaan, tuli vähän huono keli. Täällä on huono ja huono. Lunta pyryttelee. Täällä on, tuossa on venhet. Tuo vihreävene on talvella se, eikö kesällä se varsinainen käyttövene. Ja tuo valaikone on sitten vähän niinkö, no se on tavallaan niinkö varaavene, että no miten se nyt sanoisi, laitetaan vettä jos tarvii. Täällä on jollakin jäänyt onkin vapa. Sano vielä siimakin. On vain. Hieno onkin vapa. Kevyt. Lasikuitun. Olikohan ihan hiilikuitunen. Se olisikin vielä. Puuttuisi, että täällä olisi jollakin hiilikuitunen ja onkin vapa. Tässä kohtaa menee sitten nuo mitkä on pitkospuut. Nyt täällä on tosiaan pikkusen lunta päässyt kertymään. Tulin katselemaan vähän, että kato, se on aika kovaa lunta. Mä en sitten putsaa nuo vene, mutta en nyt tai alkaakaan putsaa. Tekä veriksi. Painaa satoja kiloja. Tuo lumi, se olisi ihan hyvä saada tuosta venhen päältä pois. Se erikästi painhauttaa tuon lasikuituvenhen niinkö muodottomaksi. Tai niinkö epämuotoiseksi. Joka sitten aiheuttaa sen, että se on tosi huono souvettava. Kun se niinkö vääntää johonkin suuntaan. Useimmiten satunnaiseen suuntaan. Täällä on katiskoja. Yksi on kyllä painanut ihan pahasti. Lunta on päässyt vähän päälle. Tuo vihiri. Tuolla alla on kans katisko, se on vähän paremmassa kuin tuo on kyllä entinen tuo vihreä katisko. Tuolla on kolmas katisko. Tuollahan itse asiassa on tuolla veessä jään alla on yksi katisko. Se jäi mulla syksyllä sinnekö liian ahanäyksissäni oli ja jätin sinne katiskon vielä vähän ennen jäitten tuloa, että pyytämään. Että käy hakemassa se pois sitten vasta aivan viime hetkellä, niin siinä sattui tuli kylmät kelit. Mä olin pois kotua. Se jäi sinne. Mikä täällä? Täällä on vissiin jollakin semmonen mitä pehemiä lankaisia katiskoja. Miksi niitä sanotaan? Tätä muovia vasta. Ilmeisesti näin. Joo. Tämä oli mulla ihan uusi tuttavuus. En tiennyt, että täällä tämmönenkin on. No rautalankakatiskot, ne on täällä ollut. Tuolla on itse asiassa rautalankakatisko kans tuolla alla. Tuo on tosiaan semmonen pehmiä. Onko se nyt sitten nailonia? Se havas. No ihan käteviä. Menevät pienen tilan. Mutta pyytävyys niissä on ollut vähän sitä ja tätä. Semmoinen kunnon veke. Ei ole vielä sen voittanut katiskarintamalla. Pitäis alkaa itse rakentelemaan niitä.
vegekatiskoja, se ei ole loppujen lopuksi kauhean kummonen homma. Ja sitten nyt ihan yhtä hyvää saakka semmoisesta varsinaisesta tehastekosesta, mutta kuitenkin hyvin lähellä sama. Ja vekessä on se ero, mikä tulee itse tehtynä ihan vastaavan näköisen ja kokoisen, on se, että se veke on aika kestävä. Siinä on hyvät tuet ja no, se verkko on jotakin. Minulla on semmoista löytänyt ainakaan tavan rautakaupasta. Ja se on vissi jotakin erikoisempaa tavaraa. En tiedä. Se on mielenkiintoinen vehje. Hyvä katisko. Kallis. Se maksaa 100 se pieninkin. Ja kunhan se lähde 150 se issoin. Se on aika kova hinta katiskosta, toki pyytävä, kestävä. Se laatu maksaa, näin se vain on. Tähän saapi huoltoasemalta. Se on minkkiverkkokatiskoja, niin 10-2. Mutta ne on sitten vähän semmoisen miten kuten pyytyksiä. Ne on ihan hyviä, noin niinkö ajattelee kevät aikana, aukeako pyytää. Niinku kuvun jälkeen. Silloin on hyviä ne niin sanotut huoltoasemakatiskat. Niissä on iso nielu ja muutenkin semmoisia niinku työkaluja. Teipä ne sitten ahvenen pyynnissä, niin siitä ensinnäkään kala pysyy. No yksi nielusi ja se ahven uskentelee nätisti sieltä sisälle ja ulos halutessaan. Tämä vekessä on just se rakenne, kun siinä on kaksi nielua. Tässä on niin kuin kaksi pesäinen, miten se sanotaan. Siinä on niin kuin sisäkatisko. Niin sen kalan täytyy, jos se haluaa ulos päästä, niin sen täytyy osata mennä kahdesta nielusta. Se etunielu on tavallaan samanlainen kuin missä tahansa katiskossa. Iso tai leveä. Ja sitten se sisäkatiskan nielu, niin se on hyvin paljon kapeampi. Sieltä se kala ei löyvä ulos. Siinä on sekin hyvä puoli, että kun niitä pikkukaloja sitten vielä se on niin tiheä silmästä verkkoa 13 millin. Se täkykatiska taitaa olla jopa 11 millin silmällä. Niin. Pikkukala menee sinne sisälle. Ei ole saa pois. Se isompi kala menee sitten sen pikkukalan perässä. On tavallaan niin syöttikaloja. Sitä kautta se tulee se pyytävyys. Ja nuo minua viisaammat sanoo, että silloin sillä, että kun se on tosiaan tiheä silmäinen, niin siinä tulee semmonenkin, että se on se katiskan tavallaan niin kuin pimeä. Ja se jostakin syystä sitten ahven tykkää mennä sinne pimeään katiskon. En tiedä sitten tuosta, mitä liet tarkoittaa. Joka tapauksessa hyvin ne pyytää. Verkkoja. Olen tuossa värkännyt. Kesä. Tai pitäisikö se sanoa niin. Talven jälkeen kesäteloille. Se tarkoittaa sitä, että käyttökuntoon. Muutama lainaverkko, joka lähtee takaisin maailmalle. Ne oli helvetin sekaisin. Ne oli kyllä sekaisin, kun mulle tullessa osaaminen olisi käyttänyt veissä. Et piti putsata ja selvittää. Sitten siinä on niitä omia verkkoja. Kivikankan kaksoispauloja. Niitä sitä käytettä. Pitäis opiskella itse sen verkon paulottaminen, mutta kyllä oikein tätä aikaa. Ja viitseliäisyyttä. Olis se sekin taito hyvä osata. Se hukkaminen. Siinä se on. Mä kyllä sen kulukupeli. Kovaa vei. Harvoin tämmösiä tulee vastaan. Kuski on kunnossa, niin tuokin kulki. Huomatkaa, pyöräilyä harrastavat, asiasta tietävät, missä täällä on teksti tuolla. Pyörä voi olla vanha, mutta
Renkat on hyvät. Ne viimeisen päälle renkat. Svalbard Marathon plussat. No pitäisi olla semmoset, että ne ei sitten ihan vähällä kummalla puhkia. Senpä näkee. Ei siinä. Sen kummempaa tässä kohtaa. Oh jee. Kiitoksia, näkemiin. Baby.